video pitkään aikaa. Joten katsotaan mitä tästä tulee. Ja ajattelin, että tää video voisi olla sellainen, että menen vähän in and out softspokenista sitten kuiskailuun. Ja kuten näette otsikosta, niin esittelen ostoksia. Ihan muutaman ostoksen vaan. Koska siis tää on ensimmäinen video, mitä mä kuvaan mun Pariisin reissun jälkeen. Ja todellakin siis olisin halunnut kuvata Pariisi matkaa esittely- ja ostosesittelyvideon ekana. Mutta koska en osaa enää tehdä videoita, koska en ole kuvannut moneen viikkoon, niin ajattelin, että teen nyt sitten tän ekana. Eli tässä on ostoksia, jotka ostin viikonloppureissulta, joka oli viikkoa Pariisin jälkeen. Eli olen siis juuri tullut täältä viikonloppureissulta. Tai siis se oli päivää, ilta, yöreissu, mutta anyway. Joten tää on nyt vähän tällainen, harjoitellaan yhdessä kuinka tehdään kuinka tehdään ASMR. Koska monessa viikossa ehtii unohtaa, että kuinka tätä tehdään. Ja kuten huomaatte, niin täällä on kuuma. En tiedä huomaatteko sitä. Mutta kuten huomaatte myös, niin kuvaan eri paikassa. Eli en kuvaa olkkarissa, vaan olen makkarissa. Joten ignoratkaa kaikki mitä näette tällä taustalla. Koska en siis jaksanut mitenkään nyt tässä asetella sen enempää, vaan halusin vaan aloittaa suoraan kuvaamisen. Eli laitoin tämän vaan tähän näin. Ja painoin play ja otin tietysti nuo kaikki 4/5 tuotetta. Mikä tää oli? Niin otin ne tuohon. Mutta joo. Mun mikki on sitten tässä silleen, että se ei näy, joten sekin on poikkeavaa siitä, miten yleensä kuvaan. Mutta toivottavasti tykkäätte ja sen mennään nyt vihdoin. Rakennustyömaa. Mennään vihdoin näihin tuotteisiin. Ja nämä on siis ostettu puolen kuun peleistä. Niin ei ole siis mikään mainos. Mutta ehkä näistä tulee ilmi, että nämä on tällaisia keräilyasioita. Eli ostin 2 tällaista karkkirasiaa. Karkkirasiaa. Ja nämä oli sellaisissa niinku random pakkauksissa, eli en tiennyt mitkä hahmot saan, elikkä nämä on Sanrio. Haloo, tarkennus. Please, voitko yrittää? Kiitos. Sanrio characters. Ja ostin 2. Ei yksi, vaan 2. Koska siinä hyllyllä, missä minä näin nää, niin oli tasan nää 2. Ja mä olin vaan silleen, mä nyt otan ne vaan tosta. Mulla oli siis kunnolla ostohousut jalassa.
se johtuu oikeastaan siitä, että mun kaveri pyysi mut ostamaan sieltä puolen kun peleistä ihan sikana jotain Pokemon juttuja, jota en nyt tässä valitettavasti esittele. Mutta niin kun ne maksoi niin paljon, niin sit mä ehkä niinku oikeutin itsellenikin tavallaan ostelun. Koska sit mun ostokset maksoi vähemmän. Just saying. Mut joo, minä nyt näytän. Eli tämä oli ensimmäinen. Tarkenna. Eli tämä on Kuromi. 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 Ja nämä on siis tällaiset mikä se on? Horoskooppijutut. Eli tää Kuromi on niinku skorpioni. Tossa on toi logo. Sitten sillä on tällainen pieni skorpioni ääntä. Ja nää on tällaisia karkkirasioita. Joo, tällaista tää sit on, kun ei osaa kuvata tänään videoita. En oo siis vielä maistanut näitä upeita karkkeja. Voitais vaikka maistaa itse asiassa. Nyt kun tässä ollaan, niin miksipä ei. Heti kun on näyttänyt ton toisen. Mutta siis tällaiset liukuvat rasiat, niin ajattelin, että laitan niihin sitten jotain karkkien sijaan. Tässä on toinen. Eli hän on My Melody, M-Y-M-E-L-O-D-Y. My Melody. Ja hän on siis mikä tää on suomeksi? Siis ei apua oikeesti. Siis onks toi oikeesti onks mä näin dumb? Am I this dumb? Google. Siis mitä ihmettä oikeesti? Siis kalat. Olisin ehkä voinut tästä siis päätellä, tai siis niin kuin muistaa, koska hän on tämmönen tavallaan niin kuin merenneito, tai hän on tämmönen kala. Mut siis Pisces, kun se ei ole niin kuin yhtään kalat. Siis mun silmä vuotaa apua oikeesti, lopeta. Niin kuin tää ei oo yhtään niinku kalat. Eikö siis Pisces ei oo yhtään kalat. Tää se ei kuulosta yhtään kalalta. Niin sitten it's not working up here. Mut joo, tämmönen. Ja siis ei ole kumpikaan, ei ole mun lempihahmoja. Mutta ei haittaa, koska keltainen. Ja vaalean liila on yksi mun lempiväriä, tai siis keltainen on mun lempiväri. Sitten on pinkki. Sitten on vaalean liila. Ja kaikki muut värit. Joten en ole yhtään mad. Ja siis ei myöskään nämä horoskoopit ei ole siis kumpikaan minun horoskooppi. Eikä
sattumoisinkin en käynyt läheisen ystävän. Joten en voi edes silleen vaikka lahjoittaa, mutta hei, mikä olet? Rekka, mopo, paku, traktori. Mutta niin nää on sentään onneksi siis kivan väriset. Joten voin käyttää näitä nyt mihin ikinä keksin. Tänne voi laittaa vaikka lääkkeitä. Jotain meikkijuttuja, vanulappuja, jotain pieniä trinkets, niin voi laittaa vaikka tulitikkuja, paitsi sitten jos tää raapasupintaa, joten ei kannata laittaa tulitikkuja sinne. Siinä voi laittaa vaikka vara-avaimen, vaikka koruja talteen, rahaa, miten iso laittaa rahaa tommoseen, mutta ihan sama. Mutta maistetaan nyt näitä karkkeja vielä. Nää on varmaan jotain ihan kauheita, koska tiedättekö tällaiset halvis random tämmöisissä tulevat karkit niin. Mutta maistetaan. Täältä tuli nyt muutama apua. Onko nää imeskeltäviä vai pureskeltäviä? Vittu näin matkat miltää yöt. On aika kovia pureskeltavaksi. Mutta saatoin heittää vähän lattialle. Oh my god. Okei. Tingli. Ja siis, jos näitä imeskelee, niin näin maistunut miltään. Siis nää maistuu niinku, tai siis ei maistunut miltään. Tuntuu vaan, että olisi jotain muovia suussa. Katsotaan. Näyttää mun kielikorulta. Näin. Anyway. Mutta kun näitä puraseita ei pääse sisälle, niin nämä maistuu ihan petseiltä. Siis P-E-Z, pets. Jos joku tietää mitä ne on, niin niiltä karkealta tulee semmosissa erilaisissa karkkidispensereissä, missä on joku pää tai joku kuvio tai joku juttu. Siis oikeesti ne on hyviä, kun on näitä imeskellä. Tai yritä imeskellä, koska joo. Mutta ehkä mä nyt laitan nää
on positiivisesti yllättynyt, että ne on siis hyvänmakuisista, kun ne ei pääse niinku sisälle. Mutta jotkut linnut täällä nyt sit myös innostuu, joten ignore that. Mutta nyt kun ollaan käytetty puolet videosta Karen Kvarkkerasian esittelyyn, niin mennään eteenpäin. Jatketaan samalla teemalla. Jatketaan samalla teemalla. Shh. Sorry. Nyt taitaa tulla lentokone. No, anyway. Ostin elämäni ensimmäisen Funko Popin. Eli tällaisen figuurin. Ja se on totta kai Hello Kitty. Ja niitä oli kaksi vaihtoehtoa. Niin voitte nyt arvata, että kumman otin. Paljastetaan. Tadaa! Oh my god, tää heijastaa niin paljon. Tässä se on. Numero 76. Hello Kitty Vinyl Figure. Eli tää on tää, missä sillä on toi. Tää ei oikein näy, kun tässä on tää. Itse Hello Kitty tiellä vähän, mutta sillä on tuolla se ilmapallo. Elikkä. Tämä. 76. Tämä. Ei tämä kakku, vaan tämä, millä on ilmapallo. Ja tää on niin söpö. Tässä näkyy vielä isompana. Hello Kitty. Ja en siis tosiaan keräile Funko-poppeja. Enkä mä en sano, että en keräile figuureja, mutta siis that's a lie, koska nyt keräilen Pehmo-figuureja ja figuureja tosta tietystä hahmosta, jonka olen näyttänyt miljoona kertaa. Mutta mä ostin silloin jossain kohtaa tänä vuonna sen 5
50 juhlavuosi Hello Kitty semmosen tämmöisessä boksissa olevan, vähän isommassa boksissa olevan sellaisen niinku just pehmofiguurin, joka on silleen puolikas Hello Kitty, siis se on puoliksi silleen normaali Hello Kitty ja puoliksi semmonen kuviollinen, semmonen vähän niinku sarjakuva kuviollinen Hello Kitty. Niin en muista onko esitellyt sitä, ehkä on, ehkä en, mutta mä ajattelin, että sit nää sopii niinku yhteen, tai siis silleen, että sit mulla on näitä 50 vuosi juhlajuttuja. Ainakin nyt muutama, joten sen takia ostin tuon. Ja siis toi oli niin söpö, että en voinut jättää. Ja nyt mä vähän harkitsen, että olisiko muuten ostaa myös toi toinen. Eli ehkä jos näen sen joskus vielä jossain, niin saatan. Mutta katsotaan sitä sitten. Sitten. Oh my god. Onks tää tingli? Okei, eli siis mun jalka puutuu ja tuolla menee taas traktori. Mä oon todella pahoillani, niin en tiedä mitä täällä tapahtuu. Mä en oo ikinä nähnyt näin monta traktoria yhtenä päivänä. Okei, mä tiedän mitä täällä tapahtuu. Täällä on tietyö tuolla ja tietyö tuolla, joten surprise! Kaikki esittää nyt yllättynyttä, että ostin Liisa Immenmaassa tuotteen. Joo, koita hillitä sitä yllättyneisyyttä, niin pikkasen ei tarvi ihan niinku tiedätkö shokkia saada sillä. Eli Alice in Wonderland. Disney, Alice in Wonderland, Alice in Wonderland, Alice in Wonderland. Yllätys. Tässä on tällainen karva. Alice in Wonderland. Disney Classics. Keep away from fire. Mantener alejado del fuego. Meinin. Mutta tää on siis, kuten ehkä näette, meikkipussi tai kosmetiikkapussi tai toilettipussi tai mihin ikinä haluat käyttää sitä pussukkaa. Ja Irvikissa. Cheshire Cat. Täällä on sisällä jotain siis paperia, koska en ole vielä ottanut sitä käyttöön.
kirkkaan pinkki sisältä ja sitten tällainen irvikissa pinkki ulkoa. Eli vähän tällainen ehkä liilampi pinkki. Niin siis olen nyt tullut vihdoin siihen tulokseen, että mun meikkipussi on liian pieni, vaikka siis käytän ehkä jotain 3 meikkituotetta. No okei, ehkä 5, jos niinku, tiedättekö. No anyway. Mut kun siellä on kaikkea, siis mitkä nää on? Pinsetit, kynsisakset, kynsileikkuri, vanupuikkoja, vanupuikkoja, ripsiseerumia. Sit siellä on yleensä silleen 3 huulituotetta kautta jotain huulirasvaa, jotain tällaista. Peili. Semmonen minipeili. Ja jotenkin sit siellä on vaan kaikkea sellaista kamaa. Ja sit siellä on roll on hajuvesi. Ja kaikkea tällaista. Joten tulin tulokseen, että se on nyt liian pieni. Se on liian pieni. Niin tänne, tää on iso. Tänne varmasti mahtuu kaikki. Niin, otan tämän käyttöön heti tämän videon jälkeen. Ja jos joku nyt ei tiedä, niin olen ehkä hieman obsessed with Alice in Wonderland. Tai en silleen edes obsessed, vaan siis se nyt vaan sattuu olemaan mun lemppari. Ja se on ollut mun lemppari niin kauan, että totta kai mä ostin ton. Ja näette myös Pariisi-videolla jotain hyvin samankaltaista. Ja mulla on siis tässä tatuointi. Joka on Liisa Imen mateemainen. Joten sen voitte nähdä joltain vanhalta tatuointiesittelyvideolta. Tai joltain videolta, missä mulla ei oo pitkäjästä. Mutta mennään viimeiseen tuotteeseen, koska tää nyt on jostain syystä kestänyt vähän pidempään kuin mä kuvittelin, mutta niinhän siis täällä aina käy täällä mun kanavalla. Ja täällä on nyt kärpänen sisällä. Niin mun täytyy syöttää se mun kissalle. Herkullinen lentävä rusina. Viimeinen tuote. Olen myös odottanut, että saan tämän käyttöön. Siis tässä on ollut jo monta päivää, kun en ole ehtinyt kuvata tätä videoa. Ja nää on vaan lojunut tuolla. Haluatteko arvata, mikä se on? Nyt ette kyllä arvaa, joten ensimmäinen vihje on anime.
laitan tämän roikkumaan jonnekin. Eli nyt voitte arvata jo, että mikä tuote ja mikä anime. Kertokaa menikö oikein. Tässä on anime. One Piece. Ja avaimen perä. 3D keychain. Portecles 3D. Mulla on taas joku karva jossain. One Piece, avaimen perä. Ja jos joku tietää jotain One Pieceista, niin tietää mikä tää on. Tää on siis olkihattu. Joka on olennainen siinä sarjassa. Ja se on siis se päähenkilön olkihattu, joka on siis myös tuossa logossa esimerkiksi. Olkihattu. Ja tää on tällainen kultainen, tosiaan 3D. Eli ihan tämmönen hatun muotoinen avaimen perä. Ja itse asiassa me etin yhtä toista avaimenperää, semmoista halvempaa muovista läpyskää. Joka olisi siis ollut toi logo, tai toi niinku pääkallo tuosta logosta. Hei haloo, miksi tässä on nyt joku teippihomma? Jesus Christ. No silleen, että sinähän et tätä avaa. Mutta mä en löytänyt sellaista sieltä kaupasta. Ja en jaksanut sit kysyä keltään, että onks teillä hei tämmöstä. Ja sit kun mä olin ehtinyt nähdä jotain, sit mä olin vähän silleen, haluais mä nyt semmonen muovisen läpyskän, joka voi mennä heti rikki. Vai haluanko mä tällaisen? Vähän kestävämmän tuntuisen. Mopo. Joten oh my god. Tulin sitten tähän tulokseen. Koitetaan tarkentaa tähän hattuseen. Hattu. Vaikka niinku tänään. Kiitos. Eli tää on tämmönen kultainen olkihattu, jossa on sitten punainen toi tommonen nauha, mikä hatussa on. Niin, tästä kyllä pidän erittäin paljon. Ja tää on luultavasti kestävä.
tämmöstä muovista läpyskää sitten. Toki voin sellaisenkin ostaa joskus löydän jostakin ja laittaa mun pinssi ja avaimen perä tauluun tai tuollaiseen. On tullut seinällä semmonen. Me voin kiinnittää pinsseä, kiinnittää avaimen periä, kiinnittää mitä tahansa. Niin ehkä mä voin laittaa sellaisen muovisen sit siihen, koska tää menee mun avaimiin välittömästi. Joten näin tapahtuu sitten, jos multa ei päästetä pakettiin sisälle. Mutta tässä oli nämä ostokset. En nyt tiedä paljon me tässä kuiskailin ja paljon me teen tällaista ime soft spokenia, mutta toivottavasti tykkäsitte. Ja nyt päästään takaisin videoiden pariin, eli kuvaan tässä myöhemmin sen Pariisin videon, eli se tulee seuraavaksi. Ja sitten mennään normirytmiin ja katson, että mitä on listalla tulossa, onko jotain juttuja, mitä haluan toteuttaa ja ylipäätään mitä ideoita on nyt sitten tullut. Joten kiitos kun katsoit tän videon ja jätä tykkäys, tilaa kanava, niin näet sitten sen seuraavankin videon ja mitä muuta. Jätä kommentti, vaikka että mikä on sun lempituote, jos siis oot vielä täällä hereillä. Jos oot täällä hereillä, jätä kommentti. Jos oot hereillä, jätä kommentti. Ja nähdään ensi videossa.